Mä lähden nyt katsomaan, onko mun vakiopaikalle noussut jo korvasieniä. Katsotaan, saanko saalista. Mä en odota mitään suurta saalista, siksi vaan pieni kori, mutta aina pitää varautua ja mukana on myös isompi kassi. Jos korvasieni onnea ei ole, niin täytyy takaisin palatessa pysähtyä tähän, niin saan edes jotain saalista. Mun kumpparit pääseekin tosi koetukselle. Saapa nähdä, pääsenkö perille ollenkaan. Täällä niitä voisi olla. Just olin sanomassa, että taitaa olla liian aikaista, kunnes... Vau, siellä on eka! Nyt löytyy vain 3 sientä. Mä luulen, että tämän mun korvasienipaikan hakkuusta on jo liian kauan aikaa ja sato hiipuu vuosi vuodelta. Sitten kun tähän taimikkoon tulee harvennushakkuut, niin mä saan taas herkutella korvasienillä. Ei ole totta. Ihan uusi paikka löytyy vielä lähempää kotoa.